Pohjois-Karjala. Kotiseudulle Pohjois-Karjala. Minä lähden Pohjois-Karjala. We're going to be visiting today TFW Joensuu. And at the summit, the 25-year anniversary, there was a few people that sat me down. That was Tuomas and Anna, who we're going to meet today. And they said, hey, you've been coming to Finland for a very long time and you haven't visited Joensuu. We want you there too. And I made them a promise and we're going to keep that promise today. So let's go before this truck runs us over. Minun TFP-tarina lähti oikeastaan siitä edellisestä työpaikasta niin lähiliikunta-alalle, että olin 3 vuotta muilla töissä. Sitten kävin miettimään, että mitä rupesin itse tekemään. Tämä TFP, eli TEFFI-homma tuli esille yhdessä vaiheessa. Oli sitten oikeastaan viikko siitä, oli salilla oikein kaverin kanssa. Niin se sanoi, että sinun pitäisi ehdottaa muuta tällaisia salihommia ja siirrytty TFP-hommaan, koska hänen perhetuttava ja niillä on sali tuolla Helsingissä. Ja siitä se oikeastaan lähti. TFS on paras tämä porukka, mikä täällä on. Siitä on tosi kiitollinen ollut, että on niin huippuporukka ollut aina. Työkaverit, coachit, puoliso täällä tekemässä hommia mukana, niin on niin ihan parasta. Ja treenit on hyviä. Itse tykkään tällaista treenistä, toiminnasta treeniä, mutta saapi kolistella hyvin rautoja ja saapi juosta. Oikeastaan itse mietin just tää Korunum yksi sydän, niin kyllä se tällä meningillä lähti täällä niin aika alusta asti liikkeelle. Ja nyt ehkä niin itse oikeastaan pyöritellyt koko ajan ja sitten kun Anna tuli mukaan, niin ehkä se on vielä isontanut tätä hommaa. Eli ollaan vielä porukassa enemmän niin yhtä sydäntä ja sitä kautta myös koko TEFFin treenit ja kaikki on tullut vielä isommaksi osaksi sitä. Ja hengitettä niin sanotusti sama ilmaa täällä treenissä. Onko joku treenaamassa vaikka niin parantamaan omaa kuntoa, hakemassa vähän sosiaalista kanssakäymistä tai haluaako joku nostaa niin isompaa rautta, mutta ihan sama, oot se supertähti vai ihan niin tava weekend warriori, niin sama ilmaa hengitettä. Man, as you can see, we have finished and what a day. So we came, we met with the team, got to do some great staff training and just see this beautiful facility at TFV Joensuu, which we found out a new nickname is TEFFI, which they use here. Hey, we did the 7 Strategies of Success speech, which it was so well received and everybody was on fire. And then the huge Hurrikani workout with almost 80 people, which the energy was through the roof. And now everybody like a familia getting together for dinner. I'm actually starving right now, so I can't wait to go eat. They made me shoot this video. But tonight we will be going to a cabin to try to relax and calm down. This just showed me once again, so humbling to go to some place in the world and see this happening like this and helping so many people. So, hallelujah. Today we are headed from Joensuu to the north towards Kajaani, a city that I haven't been to before.